että ne ei lämmitä hyvin. Nämä on noita Desikon kynttilöitä. Joo. Jos sä tiedät semmoisen. En. Se on tuolla Fiskarsissa. Niillä on semmoinen kynttilätehdas. Okei. Tää oli tämmönen Fazerin rukiinen kaura, tai tää Karjalan piirakka. Joo. Tää on ruis, tää kuori. Se on myös meidän lempi. Okei. Okay. Ei tullut mitään yrttejä, mutta... Yleensä pitää. Tai odottaa, että vieraat aloittaa, niin aina aloitan ruokailun. Sitten kun se aamulla tulee, se ihan niinku mattoa pitkin. Siis se jotenkin varmaan se leikki. Aivan, niin sit se on sotkeentunut siihen. Joo. Isokko lumikukka. Niin, katsotaan. Tääpä sumina. Istu. Katsotaan se lisää? Joo. Sen takia varmaan on se paras. Se jättää tänne joku. Joo. Tää on, niinku, tää on ehkä semmonen makeempi. Okei. Sitten siinä on sitä, onko se arrakki? Joku semmonen mauste. Mm-hmm. Tai semmonen... En tiedä, onko se liköriä vai onko se jotain... Mitähän se arrakki on? Tämmönen niinku se arrakki tavallaan, mitä mä hain, niin se on tämmöstä... niinku alkoholijuomaa, niin sitä, se on se, millä kostutetaan, mutta sitä on niinku, tässä ei ole kauhean paljon sitä. Mutta sitten tässä on mantelia ja sitten appelsiinin kuorta. Joo, joo, varmaan se appelsiinimaa. Sitten on toi vadelma, mikä on tuossa päällä. Joo. Sitten on kaademumma. Mm. Ja sit mutta on... ei niin vahva kaademumma. Ei olekaan. Että se on niinku aika, tää on tämmönen mieto. Mm. Kalastaako sieltä? Missä asti? Tossa. Niillä on se takana joku tavara. Mennäänkö kalastamaan vai? Niillä on tota, ne pilkii, niin niillä on noi semmoset joku kylmälaukut tai jotkut. Nyt ne rupee kairaa sitä jäästä sitä reikää. Aijaa. Sitten niillä on joku, mä en tiedä onks niillä sitten joku jakkarat mukana. Niin. Että ne voi istua siinä sitä siinä. Joo, joo. Mä en tiedä, istuuko ne nyt, kun on okay. Nyt se meni jään läpi. Okei. Okay. Sitten ne rupeaa. Sitten noista pilkkiöistä melkein aina näkee, että mistä päin tuulee. Joo. Eli ne seisoo aina niin päin, että niillä on niinku selkä tuuleen. Ai niinkö? Eli nyt kun katsoo tehtaan piipuista tai noista lämmityspiipuista, menee toi savu samaan suuntaan. Okei. Okay. Tulee tuolta pohjoisesta, että se tuulee. Just. Aivan. Molemmat sama, niin. Sama suunta selkä. Että ne ei niinku silleen juttele siellä silleen muuta. Kun sit se olisi tietty aika kylmä tuolla seisoskella, jos niin. Olisi niinku kasvot. Totta. Tuuleen päin. Totta, totta.
Ja sit tossa on toi Terttu, niin siinäkin kanssa on kolme eri kokoa. Ja sit on toi Kukinto. Hankin tämmösiä kalastustarvikerasioita näihin mun helmiä varten. Niin täällä on sitten mun näitä värivalikkoja, mitä mulla on varastossa ja tää värejä. Niin. Onko siellä sun mielestä joku kiva väri? Onko se toi väri mulla on nyt? Niin onkin varmaan. Joo. Mä tykkään, koska tää on niinku tosi kevyt. Mm. Nää puuhelmet on punottu tämmöiseen metallilankaan ja sit ne on semmoset, ne on aika pehmeet, että ne niinku taipuu sitten vähän, että kun ne on päällä, niin ne voi vähän taipua ja jos ne taipuu tälle liikaa, niin ne voi suoristaa itse, että se metalli kääntyy helposti. Tosi joustavasti. Joo, mikä mä niinku sitten punon suoraan tuohon niinku metalliin. Sitten on niinku toi vaaleanpunainen. Tämmösi sininen voi olla. Toi on aika kiva, toi on vähän tuonne meren sininen. Joo. Niin, kiva. Sitten on tommonen vähän limeä. Se on vähän niinku limevihreä. Okei. Okay. Siitä mulla ei ole nyt tossa, että se on niinku... Niin, onko se tässä? Niin. Et sä haluu olla vai? Istuuko se siihen? On. Tässä on nyt. Joo. Ja siitä tulee takkoja. Mä silittää, niin se tarttui. Löytyy niinku tämmöisessä niinku kaulanauhassa. Mun mielestä se on semmonen maitokaakaon näköinen. Okei, se mulla vähän näyttää niinku pikkasen semmosi pinkki. No siinä on, joo, tosi paljon. Niin onkin. Joo. Kumpi toi oli mitä eteisellä? Mun mielestä se on se luonnonvalkoinen. Ja sit on toi tietty toi, ja sit on tämmönen oikein kunnon vaniliinin punainen.
yksi. Joko ovi tai varo. Se kokana. Nostaa veneet. Nyt Tino saa itse vaan säkin ihan aina. Osuus. Osuus. Meppäs pois. Tuu. Otapas toisesta päästä kiinni kannetaan.
Itadakimasu. Otsukaresama. Otsukaresama. これさ、ハパユーリやからさ、ちょっと酸っぱいよね。ベリーいっぱいになった。もうお腹いっぱいになった？ご飯いらん？米炊いたの？まだ炊いてない。何食べるの？米炊こうかなと思ってたけど。パスタ食べる？Eikö siellä ole sitä, eikö meillä ole pastakasiketta ja kanaa molempia? Sukun ja sieltä on vakainen asina. No, se on ihan kaiken. このでかいの、うん、だいぶでかかった。確かにラージって書いてあったからな。なんでその下に入ろうとしてんの。はい、あ、その上にさ、あの骨のっけて帰ってきたからさ、隠れとんと思ったんちゃう。玄関、玄関。はい、行けな。どう？大きさ的に。いいじゃん、いいじゃん。いいじゃん。いいじゃん。はい。30ユーロのペットより30ユーロのミカ。30ユーロではない、50ユーロだ。